Samalla muistutan tässä, kun panelistit asettuvat paikoilleen, vielä siitä Työn murros Facebook-ryhmästä, joka siis löytyy tuolla nimellä. Ja siellä voi vielä tilaisuuksien niin aikana kuin jälkeen ja välissä käydä keskustelua. Panelisteja on ohjeistettu sen verran, että he seuraisivat tätä tilaisuutta ja omaksuisivat ja oivaltaisivat ja nyt sitten jakaisivat meille näitä oivalluksia. Mä heti ensimmäiseksi kysynkin sitä, että musta tuntuu, että me ollaan tässä päivässä hyvin tarpeellisestikin oltu juurikin aika tässä päivässä. Ollaan puhuttu siitä, miltä tutkimuksen valossa tällä hetkellä näyttää. Mitkä, niin kun, jos ajatellaan tulevaisuutta ja sitä, mitä esimerkiksi työn muutos tarkoittaa koululaisille ja nuorille, niin siitä näkökulmasta, mitkä ne teidän tämän päivän suurimmat oivallukset ovat? Otetaan yksi kerrallaan ja aloitetaan tästä Elinasta. Joo, kiitos. Tämä on ollut hyvin ajatuksen herättävä päivä siinä mielessä, että tosi paljon yleisesti, niin kuin tekin varmaan aikaisemmin olette puhuneet työn murroksesta, mutta nyt puhutaan hyvin vahvasti siitä, että minkälaisia niin nuoria ja minkälaisilla valmiuksilla tähän niin kuin tulevaisuuden työelämään syntyy, ja se on ollut hyvin kiinnostavaa tänään. Ehkä sellainen keskeisin pointti, jonka olen tänne itselleni ylös kirjoittanut, on tällainen korkeakouluun, joka on tuntunut yhdistävän hyvin vahvasti niin kaikkien puheenvuoroja. Yhä suuremman osan ikäluokasta pitäisi sinne hakeutua ja päästä. Ja tässä ehkä itsellä vielä näiden tämän päivän puheenvuorojen lisäksi korostuu sellainen globaali aspekti. Jos me ajatellaan, että Suomen pitää pärjätä kansainvälisessä kilpailussa, niin on ehkä aika niin rohkeaa olettaa sitä, jos meillä ei ole yhä korkeammin koulutettua porukkaa. Toinen ehkä semmoinen häiritsevä pointti, joka itselle on tullut tästä niin mieleen, on se, että vanhempien rooli ja perhetaustan rooli niin tässä niin jatkokoulutuksen hakeutumisessa on huomattavasti paljon korkeampi kuin niin itse olen aikaisemmin ajatellut. Siitä seuraava Olli-Pekka Heinonen. Joo, kiitoksia myöskin tosi kiinnostavista alustavista tuloksista ja uskon, että niistä on tosi paljon hyötyä. Mullakin on ehkä niin kuin kaksi asiaa, mitä mä haluaisin niin kuin omina asioina nostaa esiin. Toinen on se, että mulle taas itse asiassa kyllä niin kuin semmoisena johtopäätöksenä useammastakin puheenvuorosta on noussut esiin se kysymys siitä, että miten me oikeasti silloin niin kuin varhaisessa vaiheessa sitä koulutusuraa ja niiden oppimisvalmiuksien syntymisen tilannetta kyettäisiin tasoittamaan sitä lähtökohtaa. Et kyllä mä niin kuin näen, että niin kuin ajatus siitä, että kun me ollaan niin kuin esimerkiksi toisen asteen jälkeisessä tilanteessa ja kun oikeasti todettiin, että kaikkein haastavimpia ovat ne, joilla ei ole sit esimerkiksi sitä toista astetta lainkaan takana, niin me ollaan aika myöhässä siinä vaiheessa miettimään asioita. Ehkä se toinen niin kuin asia, joka mullakin oli toinen tämmöinen kiusaava asia, niin mä jotenkin niin kuin mietin sitä, että kun me puhutaan työn murroksesta, niin onko meillä kuitenkin edelleen aika voimakkaana tavallaan semmoinen ajatus siitä, että koulutus on tavallaan niin kuin semmoinen kokonaisuus, jossa tavallaan niin kuin se jalka muokataan oikein muotoiseksi, kun sitten siellä työelämässä ne saappaat odottaa, että se jalka sitten sujahtaa niihin saappaisiin, jotka siellä tulevaisuudessa joskus on. Ja kun mä en usko, että tavallaan niin kuin sitä tilannetta enää on niin kuin työelämän todellisuudessa olemassa, että se niin kuin työelämän konteksti muuttuu niin nopeasti. Ja siinä mielessä tavallaan niin kuin työn tekeminen ja oppiminen integroituu, että sitä jäin vaan miettimään. Jos mä vähän tähän heti tartun ja lavennan, niin jatkan samaa vertauskuvaa, niin tarkoitatko siis, että pitäisi olla enemmän useampia kenkiä, joihin se jalka sitten mahtuu, vai tavallaan sitä, että tämä enemmänkin tapahtuisi tämä kengän sovitus jotenkin niin kuin jatkuvasti elämän aikana, vai mihin niin kuin tällä vertauksella nyt viittaa? No oikeastaan molempaa. Molempia tarkoitan ja tarkoitan sitä, että kyllähän se on niin, että kyllä ne nuoret ja aikuisetkin, kyllä ne itse myöskin luo sitä työelämää. Ne rakentaa sitä tulevaisuutta. Että kysymys ei ole siitä, että tulevaisuus on jossain, johon koulutus antaa niin kuin tietyn
valmiuden ja sitten mennään siihen tulevaisuuteen, vaan tavallaan niin kuin se synnytetään. Tuo on hyvä pointti, ja tuo ehkä viime kerralta jäi myös Twitterin puolella hyväksi kaikista trendaavimmaksi toteamukseksi, että tulevaisuushan ei tule annettuna, se on valintojen ja niin kuin päätösten ja erilaisten niin kuin toimenpiteiden tulos. Ilkka Turunen, mikä sinun näkökulmastasi on se oivallus tai tämän päivän suurin havainto? Vähän samalla tavalla kuin nuo edeltävät puhujat, mutta jos mä ajattelen, niin kolme asiaa tuli lähinnä mieleen. Ensinnäkin se, joka tulee muustakin tutkimuksesta ja työn murrosta koskevasta tutkimuksesta mieleen, on se, että tässä hyvin vahvasti korostuu tämä sosiaalinen ympäristö, siis tuki, ohjaus, perhe, kaveri, asenteet. Näin, ja tämä on sillä tavalla hirveän tärkeä ja vaikea asia esimerkiksi ministeriön tai julkisen vallan näkökulmasta, kun mehän ollaan yleensä ajatellaan, että kun meillä on hyvät ja vahvat instituutiot ja opetussuunnitelman perusteet ja hyvät opettajat, niin sillä se hoituu. Ja nyt kun me nähdään näitä haasteita, joita tulee työelämästä ja yhteiskunnasta muutenkin, niin se jotenkin ei näyttäisi riittävän. Siihen tulee tämä sosiaalinen ympäristö vastaan. Ja sitten vaan yhden ihan esimerkin siitä, että kun Osmo aloitti niistä pojista, kyllähän meillä on hirveän vaikea selittää tai miettiä sitä, että mitkä ovat ne käytännön toimenpiteet, millä voidaan niin kuin saada pojat pärjäämään paremmin. Ja näyttää siltä, että ne institutionaaliset keinot ei ole siinä niin kuin riittäviä. Ja sitten se toinen asia, minkä tässä viitattiin, että kyllä se jotenkin on meidän ajateltava, että ei niin, että onko se varhaiskasvatus, toinen aste tai korkeakoulutus minusta. Nämä kaikki, olen Olli-Pekan kanssa samaa mieltä, että sieltä varhaisesti se lähtee, mutta nyt meillä on tässäkin tämmöinen institutionaalinen ajattelu. Tai että meillä on kaksi pilarijärjestelmä korkeakoulussa, tai meillä on hyvin voimakkaasti niin kuin ammatillinen koulutus ja lukio. Kyllä oleellista on se, että mitä ihmiset osaa ja miten ne yksilöllisen oppimispolun tuet kyetään järjestämään niin, että sitä osaamista voidaan jatkuvasti päivittää. Ja siellä tietysti pitää kaikilla olla ne perusedellytykset. Että tämän niin kuin miettiminen suurena uudistuksena, että lähdetään sieltä varhaiskasvatuksesta, on helppo sanoa, että koko osaamisen ketju kuntoon, mutta että se edellyttää tästä institutionaalista ajattelusta vähän irtautumista. Ja tämä institutionaalinen ajattelu ehkä aiheuttaa myös sen, että me ollaan aika niin kuin jähmeitä sen kautta reagoimaan ja aika hitaita myös sen kautta reagoimaan. Jos meidän opsit uudistetaan 10 vuoden välein, niin se on niin kuin nyky tavallaan muutoksen tahdissa aika niin kuin tavallaan hidas tapa reagoida, mikä johtaa sitten siihen, että niistä tulee tehdä niin kuin jotenkin sisäisesti joustavampia ja laveampia, mikä ei välttämättä johda aina niin kuin optimaalisiin ratkaisuihin. Osmo. Kivisen suvuus on semmoinen vika, että mulla on itsellä 2 poikaa ja niin isä kuin pojatkin on kokenut koulun hirvittävän tylsäksi vastenmielisessä paikassa. Se vaan on niin ollut. Ja oot päässyt. Niin, joo, ei se siihen liity yhtään, mutta sitähän voi kompensoida esimerkiksi lukemalla kirjoja. Se on kamala hyvä kompensaatio siihen, että jos se on vähän boring, niin lukee sitten vaikka salassia jotain hyvää kirjaa. Kun joku on kirjoittanut sellaisen kirjan kuitenkin ihan tarkoituksella tai taidolla, ihan mua varten, niin miksi mä lukisin sitä. Mutta muuten me ollaan varmaan samaa mieltä kaikki siitä, että se alapään, tai en tiedä oleks sä, mutta me ollaan ainakin alapään ongelmien tasoittaminen on se tärkein asia, koska kouluhan vaan tekee näin, ei se tee enää näin. Että siellä alhaalla voi siellä vaikuttaa. Ei se mikään kaikki voipa ole sekään, mutta yrittää tarvitsisi. Mutta hei, sitten vielä yksi asia tietysti täytyy muistaa, että onhan meillä Jesse Puljujärvikin Edmontonissa, joka iloisesti hymyilee kieli ulkona ja tienaa 1 000 000 vuodessa. Pelkällä kansakoulupohjalta ja sanotaan nyt peruskoulupohjalta. Että ei se nyt ihan ole aina niin aukuta, että meillä on paljon erilaisia musiikki-ihmisiä ja muita, jotka pärjää. Ei niillä ole kieli ulkoa, mutta muuten samalla koulupohjalla ja kaiken näköistä muuta, että ei tämä nyt ihan niin totalisoivaa ole, mutta että se tarvitsisi olla joku järkevä valinta, että totta kai Puljujärvi haluaa sinne kiekkoon pelaamaan. Se on hänen valintansa. Joku muu haluaa räpätä ja se on hänen valintansa. Koulu oikein voisi sitä nyt estää eikä paljon sallikkaa. Minä sanon vielä yhden asian, palaan vielä siihen poikajuttuun, kun mun mielestä se on nyt niin hävettävän tärkeä asia, että kun meillä on... Maalataan kuvia työvoimapulasta ja kaikesta semmoisesta, niin kuin maalataankin. Ja tiedetään, että me tarvittaisiin vähän paremmin koulutettua työvoimaa, niin kuin me annetaan näiden poikien purata. Osaako teistä joku sitten sanoa, että mistä se niin kuin tarkemmin sanoen johtuu? Koska paljon kuulee spekulaatiot siitä, että se on ongelma, ja olen samaa mieltä, että se on aivan todella iso ongelma. Mutta mitä? Mistä se johtuu? En osaa sanoa, mistä se johtuu, mutta vaikka tämä tutkimusta ei ole vielä julkaistu, se julkaistaan varmaan 2 viikon kuluttua. Me ollaan teetä tehty semmoinen poikien ja tyttöjen
pärjäämisen vertailututkimus. Ja jos mä muutaman sanan siitä sanon, mä luulen, että tutkijat eivät pahastu. Aika vahvasti siellä näyttää tässä tulevan, mikä täälläkin on ollut esillä. Jos ajatellaan niin kuin ala-astetta, että tämä vanhempien rooli ja vanhempien odotukset, ne näyttäisi olevan erilaisia suhteessa poikiin ja tyttöihin. Se on ainakin ihan selvä. Ja kun tässä tutkimuksessa erityisesti katsottiin niitä kouluja, joissa ne erot on pienet osaamisessa, niin sitten siellä sitten loppujen lopuksi oli sen yhteisön merkitys hirveän. Vanhemmat ja yhteisö nousee. Ja sitten joku semmoinen, mikä mua siinä hämmensi, siinä oli tämmöistä ristiriitaa, että pojilla oli valmiutta sitten yläasteella riskinottoon ja kilpailullisuuteen, mutta toisaalta pojilta vanhemmat ei odottanut niin paljon. Et siinä on semmoinen, että pojat tietää sitten kuitenkin työmarkkinoilla pärjäävänsä suhteellisesti paremmin ja saavan parempaa palkkaa, että niin kuin näyttäisi siltä, että pojat toimii vaan silloin, kun on pakko tai välttämätön. Että kovin paljon siitä ei löytynyt uusia selityksiä niin kuin siihen, että siellä sitten tarkataan tätä. Se on ainakin iso asia, tämä lukutaito. Kun pojat jää siinä lukutaidossa jälkeen, niin silloin ne jää kaikessa muussakin jälkeen, koska lukutaito on avain sitten muun oppimiseen. Mutta ei meillä ole, en minä tiedä, että mitkä on ne parhaat keinot saada ne pojat kiinnostumaan lukemisesta. No, tämä näyttäisi olevan. No sitten tämä oppimisasenteet, niin kuin kerroin, siellä on tytöt tekee tunnollisesti. Kympin tyttöjä ei saisi moittia, koska hehän tekevät oikein. He tekevät sitä, mitä heiltä odotetaan. Mutta sitten mikä on siinä poikien puolella? Ja sitten voi olla, että siinä arvioinnissa tapahtuu, koska ne todistukset on tytöillä niin paljon parempia, niin että siinä arvioinnissakin on jotain, joka suosii tyttöjä. Musta tässä alkaa nyt tämänkin niin kuin tavallaan uuden vilauksen takia alkaa korostua entisestään ajatus tästä, minkä Jani Erola siis esitteli, miten sä sen muotoilit, informaatiopohjainen interventio, joka siis mun mielestä tarkoittaa valistusta, sitä, että ilmeisesti vanhemmat ovat aika iso kohderyhmä sille, että esimerkiksi jos kerran tietyt niin kuin erilaiset asenteet ja odotukset omia lapsia kohtaan, jotka riippuu sukupuolesta, vaikuttavat siihen, miten se lapsi käyttäytyy, niin tämmöinen tietynlainen niin kuin vanhempainvalistushan pitäisi ilmeisesti jotenkin virittää ihan uudelle tasolle, koska myös tämä niin kuin vanhempien rooli on korostunut koko tämän keskustelun aikana. Mua jäi kiinnostamaan myös tässä niin kuin tasa-arvo- ja sukupuolikysymyksessä se, että sä Osmo aloituksessa viittasit siihen, että meillähän on tässä maailmassa maita, jossa näitä niin kuin oppimiseroja ei ole sukupuolten välillä. Pystytkö sitä vielä avaamaan, että mistä se sun mielestä sitten niissä maissa johtuu, että niitä eroja ei ole? Niin mä sanoin Sveitsi ja Etelä-Korea sen takia, koska ne on kärjessä, niin korkeakoulututkinnon suorittanut ikäluokkaosuudet maailman tapissa. Eli se vaan kertoo sen, että siellä on molemmat sukupuolet mukana. Sveitsissä oli karvan verran pojat vielä edellä. Varmaan se johtuu vähän opintoaloistakin Sveitsissä ainakin ja siitä, että se yhteiskunta on semmoinen kuin se on. Ja sitten taas Koreassa on omanlainen systeeminsä, mutta se näyttää purevan yhtä hyvin tyttöihin ja poikin korealainen systeemi. En mä sano sitä, että me voitaisiin sitä nyt Suomeen ottaa semmoisena, eikä halutakaan ehkä, mutta tässä suunnassa pitäisi jotain keksiä. Sitten pojat on, niin kuin tuossa oli äsken jo puhe, niin aika semmoisia joukko ihmisiä, niin kuin tytötkin, mutta pojat menee enemmän vielä ryhmänä ja kavereina, ja jos ne pelaa kiekkoa samassa seurassa, ja sitten kiekkoura loppuu, niin ne menee yhdessä johonkin, vaikka ei kukaan halua sinne, ja sitten pettyy kaikki. Toiset pettyy, kun ne ei pääse sisään, ja toiset pettyy, kun ne pääsi. Jos puhutaan vielä, nyt tuli ilmi tämä muutenkin tässä keskustelussa, että tavallaan instituutiot eivät ole ainoita, jotka voivat vaikuttaa, vaan tosi iso vaikutus on juurikin muilla, vaikka sosiaalisilla ympyröillä, joihin on aika niin kuin, olisi kova vaatimus vaatia koululta sitä, että koulu korjaa kaiken. Mutta jos puhutaan niistä asioista, joihin instituutioissa voidaan vaikuttaa, niin miten esimerkiksi, Olli-Pekka Heinonen, sä näet sen, että millä tavalla vaikka tätä sukupuoli-epätasa-arvoa voitaisiin sitten koulujen toimesta tasoittaa. Mitkä ne on ne toimenpiteet, mitä siellä pitäisi tehdä? Joitakin on jo varmasti tehty. Niin, ehkä ensin, mäkin uskon, että tavallaan interventioilla on myönteisiä vaikutuksia ja myöskin lukenut tutkimuksia tosin aika erilaista yhteiskunnista, tai Jamaika tai joku vastaava, jossa tämän tyyppisiä hyvinkin myönteisiä tuloksia on ollut sitä vanhempien tietoisuuden lisäämisestä. Meillähän Suomessa on siinä niin kuin poikkeuksellinen tilanne, että meillähän on esimerkiksi niin kuin maailmalla ihailtu neuvolajärjestelmä, joka niin kuin tavoittaa kaikki vanhemmat. Se on se tavallaan se kysymys, että
että mietitäänkö me tavallaan niin kuin sitä elementtiä niin kuin myöskin osana sitä elinikäisen oppimisen polkua. Ja ehkä niin kuin pitäisi sitä linkkiä vahvemmin rakentaa. Ylipäänsä tavallaan tämä kysymys siitä, että niin kuin Ilkka sanoi, niin meillä on tavallaan tämmöinen instituutioajattelu, meillä on instituutioajattelu myöskin niin kuin hallinnon aloittain olemassa, joka niin kuin on tosi voimakas, että ei se lapsi ja nuori tavallaan niin kuin jakaudu kuitenkaan näihin hallinnon aloihin, vaan pakkaa olemaan ihan kokonainen ihminen. Mä näen, että niin kuin, kyllähän koululla on mahdollisuus myöskin, joka on niin kuin tosi haastava tehtävä, niin myöskin, mitä mä sanoisin, vivuttaa vanhempia tavoitteiden saavuttamiseen. Se ei aina ole mahdollista, ja kysymys on silloin siitä, miten se yhteys rakennetaan niihin koteihin erityisesti, jotka ei tule mihinkään tilaisuuksiin eikä niin kuin aktiivisesti osallistu, mutta nyt parhaillaan julkistetussa nuorisobarometrissahan yksi tulos oli se, että nuorten itsensä mielestä se koulun merkitys heidän valintoihin on pysynyt vahvana, mutta muiden tekijöiden merkitys on kasvanut. Että kyllä ne, niin kuin se muu kasvuyhteisö, se kodikaverin niin kuin sosiaalisen median vaikutus, niin sitä meidän täytyy oppia ottamaan vahvemmin mukaan. Tähän kommentteja otetaan sen jälkeen yksi yleisökysymys. Joo, ehkä vielä jatkaakseni tästä niin kuin tavallaan koulutuksen sukupuolittuneisuudesta tietyllä tapaa, niin sitten taas meillä on hyvin paljon myös muita elementtejä kuin pelkästään tämä poikien heikompi opintomenestys ja hakeutuminen korkeakoulutukseen. Esimerkiksi ammatillisten alojen hyvin vahva sukupuolittuneisuus, mikä niin kuin on hyvin kummallinen ilmiö, ja sitten se näkyy myös edelleen korkeakoulussa, jossa alat on sukupuolittuneita. Myös sitten etenkin ehkä lukiossa korostuva tyttöjen uupuneisuus, mikä varmaan sitten johtuu just tästä, että niitä paineita ei jäsetä niin paljon sinne tätä poikien suuntaan. Eli tavallaan niin kuin tasa-arvon näkökulmasta on tosi monia erilaisia aspekteja, mitä meidän koulutuksessa pitäisi pohtia. Ja sitten taas niin kuin mun mielestä kiinnostava kysymys on ehkä se, että vaikka tämä on hyvin keskeinen asia, niin sitten ehkä niin kuin kuitenkin tänään, mikä itselle on noussut niin jotenkin sukupuolta keskeisemmäksi niin kuin määrittäväksi taustatekijäksi, on se sosioekonominen tausta ja se, että miten sen niin kuin rooli itse asiassa näyttääkin vahvistuneen tässä aikojen saatossa, ja se on niin kuin ehkä tavallaan meidän yhteiskunnan kannalta niin kuin mielekkäämpi tarkastelupiste tässä asiassa. Niin, muutkin tasa-arvoon vaikuttavat tekijät. Otetaan Osmon kommenttia sen jälkeen yleisöstä. Mä haluan tuohon vaan kommentoida sen, että mun ymmärrykseni ja sen mukaan, mitä me ollaan tutkittu, niin koulutusmahdollisuuksien tasa-arvo on Suomessa edelleen ihan maailman kärkeä. Ei se ole muuttunut. Toivottavasti ei muutukaan, koska se on yksi tae tämän kaiken, voisiko sanoa, hyvän takana. Lahjakkuusreservit on kaivettu esiin, jos nyt käyttäisi tämmöistä tökeriä termiä, mitä aikanaan käytettiin, niin Suomessa kamala hyvin. Sieltä. Joo, Outi Alanen, Helsingin Vasemmisto. 50% aviopareista eroaa tutkimusten mukaan, ja avioerot tuo mukanaan haastetta, huoltajuuskiistoja, riitaa, taloudellisia vaikeuksia. Lasten harrastaminen vaarantuu, kun taloudessa on yksi aikuinen, tai sitten jos on fiksut vanhemmat, he osaavat hoitaa avioeron hyvin niin kuin mun lapsuudessa. Niin onko tästä jotain tutkimusta, että miten esimerkiksi suhteessa muihin maihin niin nämä avioerotilastot, niin mitä vaikutusta niillä on esimerkiksi tähän, että pojat jäävät jalkoihin, koska monelta perheeltä puuttuu se isän malli monista perheistä. Ja vielä kommenttina se, että itse työskentelen hoitoalalla, muun muassa myös olen työskennellyt ja työskentelen lastenpsykiatriassa, niin lasten mielenterveysongelmat kasvaa koko ajan, niin kuin aikuistenkin, että 7-9 luokkalaisista moni lapsi ja nuori syö Ketipinor-nimistä lääkettä, joka on neuroleptia, erittäin kova lääke. Kiitos. Otetaan myös mahdollisuus siihen, että jos siis tutkija puheenvuoron pitäjillä tulee mieleen näitä jotain esimerkiksi viittauksia tutkimuksiin, niin sieltä voi itsensä ilmi antaa, ei näytä siltä. Jani,
oota, saat mikrofonin, jos sulla on joku selvä esimerkiksi tutkimus heittää tähän. Niin on noihin avioerojen vaikutuksiin. Kyllähän me tiedetään, että niillä Suomestakin aika hyvin, että niillä on että se on negatiivinen yhteys ainakin siellä lasten pärjäämiseen aikuisen. Se on eri asia, että onko se valikoitumista niihin eroihin, että ne perheet, joissa muutenkin menee huonommin, niissä erotaan todennäköisemmin ja myös lapset sitten pärjää samoista syistä johtuen todennäköisesti huonommin sen sijaan, että se olisi niin kuin se ero itsessään. Mutta kyllä siinä on aika hyvä evidenssi, että että sillä on negatiivista vaikutusta nimenomaan kouluttautumisen kautta ehkä muutenkin. Se iso tekijä näyttää olevan, että se nimenomaan se jonkunnäköisen isän resurssien tavallaan menettäminen tai kadottaminen, joka sitten aika usein siihen liittyy, koska lapset tyypillisemmin jää sitten kuitenkin sen äidin huoltajuuteen. Kiitos. Anna-Maija Niemelä, lyhyt kommentti siihen perään ja sitten panelistien vastaukset. Joo, mulla oli, tämä ei tule nyt tähän, vaan tähän aikaisempaan keskusteluun siitä poikien pärjäämisestä koulussa. Eli aika paljon on semmoista, ainakin nyt just laadullista etnografista tutkimusta tehty, mitä tulee mieleen Suomessa ja Britanniassa, jos on tutkittu aika tarkkaan esimerkiksi tiettyjä koululuokkia ja siellä nimenomaan niitä sukupuolten välisiä keskenäisiä eroja ja kanssakäyntiä, niin semmoinen havainto tavallaan siitä, että sekä pojille että tytöille voi olla erilaisissa ympäristöissä eri tavalla jotenkin ahtaat ne hyväksytyt tavat olla koululaisia ja olla poikia, olla tyttöjä. Eli tavallaan se semmoinen sensitiivisyys siitä, että missä kohtaa esimerkiksi pojalla on mahdollista ilmaista kiinnostusta koulun käyntiä kohtaan, onko se sosiaalisesti hyväksyttävää olla hyvä koulussa. Niin se on niin kuin mun mielestä semmoinen yksi tosi keskeinen kysymys, millä myöskin koulun käytännöissä pystyttäisiin siihen asiaan vaikuttamaan, että se ei ole kenellekään noloa olla kiinnostunut kirjoista. Ja tässähän nyt tietenkin, sit jos me mennään erityyppisiin kouluihin katsomaan, niin me nähdään niin kuin varmasti myös paljon poikaporukoita, joissa on cool olla hyvä koulussa. Mutta on ehkä tämmöinen jonkinlainen näkökulma tähän. Osmo, ole hyvä. Mä olen tuosta samaa mieltä. Se on semmoinen vääristynyt matso-ilmiö. Meillä on niitä paljon muitakin. Mä itse kuvittelin, että digitalisaatio olisi tuonut pojat tyttöjen rinnalle, kun pojat on innostuneet siitä ollut ennemmin kuin tytöt, ja muun muassa tehnyt sitä paljon parjattua pelaamista kotona ja muuten, ja ovat siinä aika hyvin, mutta ei se ollut niin yksinkertainen asia sekään. Tytöt on kyllä ilmeisesti siinä nyt vähän siellä somelinjalla enemmän, että ne tykkää niin kuin jutella, ja pojat tykkäisi pelata. Mutta koulun pitäisi osata tarttua nyt näihinkin ärsykkeisiin jotenkin kunnolla, eikä vaan antaa asioiden mennä niin kuin ne on mennäkseen, kun ei niitellään muutu. Opettajilla on vaikeuksia se digitalisaation kanssa. Totta kai jokainen ymmärtää, se on hirveän oloa, kun 10-vuotias on asias viisaampi kuin minä, taitavampi ja muuta. Niin se on kiusallinen tilanne, että se pitäisi niin kuin hoitaa jollakin tavalla. Kunnollisella varmaan opettajien täydennyskoulutuksella jollain. Tämä on mielenkiintoinen huomio tässä, että miten itse asiassa digitaaliseen ympäristöön siirtyy samat toimintamallit, jotka näkyy sitten jo muutenkin. Eli esimerkiksi vaikka, että jos voidaan ajatella näin, että tytöt on enemmän sosiaalisia, niin myös se näkyy sitten sosiaalisen median aikakaudella, että he käyttävät sitä niihin tarkoituksiin, mihin he käyttivät aikaisemmin jotakin muita välineitä. Ja vastaavasti sitten nähdään myös se, että digitaaliseen ympäristöön siirtyy samat syrjinnän muodot, mitä sitten näkyy myös arkielämässä ja näin, että ehkä niin kuin Se kokonaisuudessaan ne osoitukset, joita olemme sille asettaneet, niin, tai odotukset, joita olemme sille asettaneet, niin ei sitten kuitenkaan ole ollut sellaisia, että oltaisiin aktiivisesti pyritty muokkaamaan niitä ja niin kuin kannustamaan erilaisia ihmisiä tavallaan tasa-arvoisesti päätymään erilaisten digituotteiden pariin. Otetaan tässä vaiheessa keskusteluun mukaan ehkä muutkin tasavertaisuuteen vaikuttavat, heikentävät tekijät. Tosiaan tänään on siis julkaistu vuoden 2017 nuorisobarometri, ja sieltä yksi aika hätkähdyttävä tulos, jonka tuosta Twitteristä bongasin, oli se, että 17% nuorista kokee rahan puutteen vaikuttaneen omiin koulutusvalintoihin. Mitä ajatuksia tästä Twitteristä nostetusta yksittäisestä luvusta? Mulle tällaisen niin sanotun duunariperheen lapsena tämä ei ole mikään niin kuin suoranainen yllätys, eikä niin, ihmetyksen aihe. Ehkä niin kuin lähinnä mielenkiintoista on se, että se tuntuu niin hätkähdyttävältä,
meistä monelle. Mikä sitten ehkä kertoo myös siitä tavallaan koulutuksen periytyvyydestä ja sen vaikutuksesta, että ne, en tietenkään osaa lonkalta heittää, kuinka monta tässä salissa olevaa henkilöä on esimerkiksi tehnyt niin sanottua luokkanousua, jos sellaista käsitettä halutaan käyttää, mutta onko ehkä meillä usein värittyneesti keskusteluissa on niin äänessä sellaiset äänet, joilla ei sitten ehkä kokemusta ole. Onko se sun mielestä paljon tai vai vähän? 17%. Yllättävän vähän. Ja. Entä muut? No sehän on aika niin kuin lähellä sitä samaa tulosta, joka oli se kun selvitettiin tämä toisen asteen kustannusten vaikutusta opintoihin, jossa niin kuin näkyy se, että niin kuin itse asiassa ammatillisella puolella puhuttiin selvästi isommista prosenteista ja sitten lukiossa paljon pienemmistä, että itse asiassa keskiarvo aika tarkalleen osuu noille paikkeille, että siinä mielessä ei yllätä. Joo, tunnen tuon saman tutkimuksen, jonka Olli-Pekka viittasi opetushallituksen selvitykseen, että siinä mielessä luku ei ollut vieras, mutta näitä on hirveän vaikea sitten tulkita, että mitä se merkitsee, että meillähän on, niin kuin meillä on jotain objektiivista tai objektiivisempaa tietoa jostain elinoloista ja sitten meillä on se subjektiivinen kokemus ja kyllä näissä esimerkiksi tässä nuorisobarometrissa on niin kuin, sillä on arvoa, että nuoret ilmaisevat jotain niin kuin oman kokemusmaailman kautta, että mä en hirveästi näihin numeroihin tuijottaisi, mutta siihen, että mistä ne kertoo. Jonkinlaisesta tyytymättömyydestä tai pahaolosta. Tässä vaiheessa otetaan taas yleisökysymys. Siellä on mikrofonikin jo valmiina. TEDAPTER, Suomen ekonomit ja työmarkkinatoimintayksikkö. Sellainen kysymys, kun täällä nyt ollaan puhuttu hirveästi siitä, että tarvitaan lisäpanostuksia rahaa, laitetaan niitä paikkaan X tai Y. Ja sitten meillä on kuitenkin rajallinen määrä rahaa, ja meillä on tarkoitus antaa tulevaisuuden eväitä, on sitten nuoria tai lukiolaikäisiä tai minkä tahansa ikäisiä. Ja viitaten tuohon äskeiseen nuorisobarometriin, oikeastaan äskeisen kysymykseen, mihin vastasitte, niin siellä oli yksi kysymys siitä, että mihin ikään kuin koulutus antaa eväitä ja missä määrin. Ja siellä 18 eri kohtaa, niin sitten 18 se kaikista vähiten vastauksia. Peräti 13% vastaajista kokee, että ei saa lainkaan peruskoulutasolla tai toisella asteella yleisiä taloustietoja, yleisiä taloustaitoja. Ja tavallaan niin kuin tähän viitaten, niin olisiko syytä sitten antaa enemmän eväitä talousosaamisessa jo peruskoulutasolla ihmisille. Ja sitä kautta esimerkiksi sitten, niin kuin, jos nyt stereotypioita käytetään, pojat saattaisi olla enemmän kiinnostuneet lukemaan vaikka taloustieteen aineita jo peruskoulussa, jos se taklattuu vähän sitä kulmaa. Ja sitten jos siellä vielä näyttää sen tutkimuskalvan, mikä tänään pyörähti tuolla, että millä arvosanalla on saanut, millaisia ansioita tulee 30-vuotiaana, niin sitten se saattaa niin kuin saada erilaisen vaikutuksen niille pojille, että miksi pitäisi ehkä lukea ja kiinnostua. Tämähän on mielenkiintoinen tapa Suomen ekonomilta sanoa, että kyllä pitäisi taloustietoa opettaa enemmän ja aikaisemmin. Totta kai siis ehdottomasti olisi niin tärkeää, että talousosaaminen olisi sellainen asia, joka olisi useammalle ihmiselle tutumpaa. Se taas, miten me asetetaan se kontekstiin kaikkien muiden aineiden kanssa, joita pitäisi opiskella, niin tästä päästään siihen ikuiseen uskonnon opetus, ruotsin opetuskeskusteluun. Mutta ehkä niin kuin itse vielä niin kuin näen, että se miten niin kuin vaikka lukion niin taloustieto tällä hetkellä heijastuu, niin ehkä haluaisi nähdä siinä enemmän sellaista niin kuin taloustieteellistä perspektiiviä ja enemmän niin kuin nimenomaan sitä yhteiskunnallista perspektiiviä, koska niin vaikka omien rahojen hallitseminen on tärkeää, niin täytyisi myös ymmärtää, että minkälaiset voimat itse asiassa yhteiskunnassa vaikuttaa talouden kannalta, ja se voisi olla niin kuin yhä useammalle tärkeää, varmaan jossakin mielessä myös niin kuin tasa-arvoistavaa. Otetaan tähän lisää kommentteja, ja samaan aikaan voisi myös laventaa vastauksia siis ylipäätään siihen suuntaan, että totta kai aina tämmöinen niin kuin oppiaineiden välinen kiista saadaan aikaiseksi, mutta jos me mietitään vähän laajemmin sitä, että mitkä tavallaan oikeasti nyt olisi niitä tulevaisuuden taitoja, tulevaisuuden asioita, mihin sen koulun pitää valmistaa ja mitä sieltä koulusta pitää saada. Ja onko se ehkä jotain erilaista kuin mitä me ollaan tähän mennessä ajateltu, niin ehkä sisällyttäkää tämä seuraaviin kommentteihin. Niin, mä näkisin sen nimenomaan kyllä tämmöisenä niin kuin työelämän ja arjen taitojen laaja-alaisen osaamisen alueena. Ja tietysti olen huolissani niin kuin siinä mielessä, että kyllä nuorten maksuhäiriöt on ollut selkeästi kasvussa.
ja tavallaan niin kuin tämä pikavippimaailma ja muu, niin kyse, se niin kuin synnyttää huolta, kun sitten me puhutaan siitä elämänhallinnasta ihan oikeasti, ja sitten jos siinä vaiheessa rupeaa niin kuin asioita menee pieleen, niin sitten se kasautumiskierre ja muut, niin ollaan niin kuin isojen asioiden äärellä. Mutta tavallaan niin kuin jotenkin näkisin sen aika paljon myös niin kuin semmoisena asiana, että se ei ole niin kuin yhden oppiaineen asia, vaan se on niin kuin laajempi asia, ja nimenomaan se kysymys siitä, miten sitä elämänhallintaa myöskin taloudellisissa asioissa voitaisiin vahvistaa. Joo, ehkä mä vastaan siihen sun kysymykseen, samaa mieltä edellisten kanssa tuosta elämänhallinnan problematiikasta, mutta ehkä siihen sun yleisempään kysymykseen, koska se minua on paljon vaivannut, että mitä ovat ne tulevaisuuden avaintaidot, ja nyt kun opetusministeriö ja muiden ministeriöiden tapaan miettii sitä tulevaisuusasiaa, niin ja kyllä niin kuin mun näkemys siitä on muuttunut, voin sanoa, että alun perin ajattelin vähän niin kuin nämä meidän täydelliset opetussuunnitelman perusteet, siellä on melkein kaikki. Sieltä ei niin kuin oikein mitään puutu, että siellä on kykyjä, taitoja, tietoja, persoonallisuutta, musta ihan hyvin. Mutta jotenkin sitten, että kun eihän me oikein tiedetä, että kun ne työmarkkinat muuttuu, että mitä nyt sitten on, ei niitä kovin eksaktisti pysty luettelemaan, mitä ne on. Ja kun valmistauduin tietysti tähän tilaisuuteen, katsoin mitä näissä tutkimuksissa on noin kaiken kaikkiaan tehty, niin siinä jäi mieleen Roope Uusitalo-otsikko, taisi olla, muistaakseni ainakin siitä samasta hankkeesta, että palvelukseen halutaan puhetaitoinen matemaatikko. Niin siinä tavallaan on sama, kun me on kysytty tekoälyn tutkijoilta, että mitkä on ne taidot, mitä kaikilla pitäisi olla. Nekin sanoo, että ne viittaa tavallaan siihen sosiaalisten ja kommunikaatiotaitojen kokonaisuuteen, että pitää osata puhua. Ja matematiikalla tarkoittaa vaan niin kuin kriittistä ajattelua, analyysikykyä ja tämmöistä. Että hirveän vaikea on niitä sanoa, mitkä ne on. Ja sen takia mä palaan siihen alkuun, mitä mä sanoin, että kyllä ne oppimaan oppimisen taidot ja asenteet ja kyvyt, niin siinä on se tärkeää. Ja sitten pilkkoa sitä sillä tavalla pieniksi sitä oppimisen polkua, että se on mahdollista niin kuin jatkuvasti päivittää niitä. Asma. Joo, samasta asiasta me varmaan kaikki puhutaan. Jotenkin mä kuvittelisin, että semmoinen itseluottamus siihen, että kun mulla tulee ongelma eteen, niin mulla on jonkunlainen tatsi, että miten niitä ratkaistaan. Jos mä tarvitsen tätä pönttöä, niin mä käytän tätä pönttöä, mutta jos mä täytyy kysyä naapurilta, niin mä kysyn naapurilta tai ihan mitä vaan. Mutta ettei käy näin, että on peukalot suus, vaan jonkunlainen itseluottamus siihen, että mä kyllä pärjään osaan, jolle mä osaan, niin mä osaan kysyä, mä saan selvää, mä otan tiedon jostain. Kun mun täytyy taas palata näihin tyttöihin ja poikiin, olen jonkun vuoden yliopistossa ollut töissä ja havainnut esimerkiksi sen, että hyvin koulussa hyvin menestyneet tytöt, kun ne tulee yliopistoon, niin ne kyllä mielellään lukee niitä valmiit PowerPointteja, kopioi ne ja vastaa, että entis ja osaa kaiken. Mutta sitten kun pitää ruveta tutkijaksi, pitää ruveta niinku ongelmakeskeiseen hommeliin, niin se saattaa hyvinkin se Puljujärven näköinen poika ponnistaa sieltä helpommin ohi, kun ei se ole tottunut siihen valmiin tavaran syömiseen, kun ei se ole syönytkään sitä koskaan, vaan yrittänyt omalla jutullaan. Niin johonkin siihen suuntaan sitä voisi viedä. Ehkä tästä niin kuin koko, mitä tulevaisuuden työelämä tarvitsee, niin aika usein me nähdään sellaista niin kuin generalisti versus spesialisti vastakkainasettelua. Eli onko nyt tärkeämpää, että sulla on niin kuin geneerisesti tosi paljon sellaisia yleisiä työelämätaitoja, joita arvostetaan, oli ne sitten esiintymistaidot, puhetaidot, tietyt niin kuin sosiaalisen kommunikointiin liittyvät taidot, vai onko se sitten tavallaan se jonkun tietyn osa-alueen syvä osaaminen? Mun mielestä niin kuin ilmiselvää on se, että vastakkainasettelu on täysin turhaa ja niin kuin molempia tarvitaan. Mutta se itse asiassa, mikä niin kuin tulee nousemaan todennäköisesti arvoon arvaamattomaan ja mihin meidän pitäisi tällä hetkellä enemmän panostaa, on se, että nämä kaksi jotenkin niin kuin kommunikoisivat keskenään. Ja se, että meillä olisi sellaiset vahvat verkostot. Ja mun mielestä se niin kuin näkyy tällä hetkelläkin jo työelämässä, että se, niin kuin, se, joka on onnistunut haalimaan ympärilleen paljon erilaisia ihmisiä ja paljon erilaisia kontakteja, pärjää. Ja tämä on myös niinku se, mihin sitten ehkä niinku tavallaan, mihin myös liittyy tavallaan tämä oman niinku taustan vahva vaikutus. Jos ei sulla ole niitä verkostoja, jos et niinku tiedä, että kelle soittaa, kun sulla on ongelma ratkaistavana, vaikka sit itse osaisikaan sitä ratkaista, niin siitä niinku tavallaan ne erot alkaa jotenkin myös vahvasti työelämän puolella kumpuamaan. Mä olin jotenkin tosi optimistinen alku, että meillähän on niin paljon aikaa, että me puhutaan ihan ummet ja lammet ja kaikki asiat mainitaan vaan väliltä, mutta niinhän ei tietenkään tässäkään paneelissa käy, ja koska aika alkaa olla vähissä, niin esitän teille vielä viimeisen kysymyksen, joka liittyy semmoiseen toiveeseen, mikä ilmoittautumislomakkeessa on tullut, ja ylipäätään palautteena tätä mestarikurssia kohtaan, että mun mielestä tänään me ollaan oltu aika niin kuin käytännössä
kiinni, eikä niin tulevaisuuspuheissa, mutta sitä niin kuin hirveästi kaivataan konkretiaa. Mikä on nyt teidän panelistien osalta se konkreettinen asia tai toimenpide tai ajatus, jonka viette tänään mukananne ja jota aiotte edistää omalla panoksellanne? Aloitetaan tällä kertaa Osmon päästä. Joo, kiitos vaan. Kun äsken puhuttiin löysiä niistä avioeroista ja muista, ne ihmiset, jotka on useamman kerran eronnut ja uusi perheessä ja muut, ei ne tykkää tuollaisesta puheesta, eikä ei se niin itsestään selvää sekään touhu ole. Mutta se on tärkeää, jos ei sen lapsen lähepiirissä ole yhtään täyspäistä aikuista, niin sitten on piru irti. Ennen se oli talomiestä, ihan sama kuka se oli, pappa tai mamma, mutta jos ei ketään ole, niin sitten ollaan hukassa. Turvallisia aikuisverkostoja. Täyspäinen aikuinen riittää. Yksikin riittää, ei tarvitse verkostoa. Ilkka. Toi on hyvä. Mä mietin sitä, että kun pitää ajatella tätä nyt sitten mun vähän hallinnolliselta kannalta, niin kyllä mä aion katsoa sen, että onko siinä tuen ohjauksen ja perheiden tuen ketjussa sitten jotain sellaista, mitä voitaisiin tehdä enemmän, että se ei olisi paapomista tai liiallista, että se ottaa huomioon sen kuitenkin sen mahdollisuuden tehdä asioita toisin. Jäämme odottamaan myös raporttia siitä, että miten tämä jatkotoimenpide etenee. Olli-Pekka. No, tämä on vähän haastava tietysti, kun mä teen näiden kanssa joka hetki, näiden kaikkien asioiden kanssa töitä, mutta et jos lähtee siitä, että mihin seuraavan tunnin sisällä, niin menen täältä rakentamaan sellaista mallia, jos voitaisiin tätä tukea miettiä siitä näkökulmasta, että mitä tuo digitaalinen maailma voisi sen tuen helpottamisen osalta antaa. Siinähän on kysymys tavallaan mielettömästä määrästä dataa itse asiassa, joka niin kuin tänä tekoälyn aikana pitäisi olla suhteellisen helposti saavutettavissa käyttökelpoisessa muodossa sekä tukemaan niiden oppilaiden, vanhempien että opojen työtä ja tavallaan tämmöisen niin kuin virtuaalisen opon ajatusta rakentamaan, jotta niillä fyysisillä opoilla olisi sitten enemmän aikaa keskittyä siihen henkilökohtaiseen panokseen, koska sitäkin tullaan niin kuin tulevaisuudessa tarvitsemaan. Ja semmoinen toive täälläkin selvästi tuli, että sitä tarvitaan jo nyt. Te varmaan tiedätte, mitä noi muut instituutiot tuolla tekee, mutta Oppimo on ehkä vähän. Mutta jos ajatellaan, että mitä veisi nyt konkretiaan Oppimoon, niin me tehdään tällaisen työelämä- ja vertaisoppimisohjelmaa korkeakouluopiskelijoille. Ja yllättävän monet meille tulevat tyypit on sellaisia, joilla ei niinku tavallaan siitä korkeasta koulutuksesta huolimatta ole mitään niinku relevantteja työelämätaitoja, eikä ainakaan kykyä sanallistaa niitä. Ja meillä on tarkoituksena aina valita sinne mahdollisimman poikkitieteellinen ja mahdollisimman eri taustoista tuleva joukko. Ja se, mitä aion nyt tästä ottaa, on se, että ehkä ensi syksynä kysymme heiltä myös toisen asteen tutkinnon ja taustan ja siihen liittyvät arvosanat ja pyritään silleen vielä monipuolistamaan, ettemme niin kuin vahingossa valitse sinne kuitenkin koko ajan tietyn tyyppisiä ihmisiä. Kiitos. Suurkiitos teille panelisteille, suurkiitos yleisölle, suurkiitos meidän päivän tutkijoille tästä hienosta työn murroksen mestarikurssin toisesta osasta. Mulla on semmoinen olo, että keskustelu jäi ikään kuin kesken. Onneksi meillä on työn murros Facebook-ryhmä, jossa sitä keskustelua voi jatkaa. Samoin siellä Twitterissä hashtagillä työn murros voi edelleen laittaa ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä tulemaan. Me jatketaan ensi viikolla, jälleen sama aika ja sama paikka ja sama teema osittain. Osaamista ja koulutusta käsitellään myös ensi viikolla, kun teemana on työ opettaa. Eli siirrytään ehkä niistä niin kuin ilmeisen nuorista sit meihin kaikkiin ja vähän niin kuin pidemmälle elämän varrelle. Muistakaa ilmoittautua osoitteessa tasa-arvo.stn.fi. Sinne tulee myös kaikki materiaali tältä kerralta. Nyt kaikki on höpöttää ja kerää kamojaan. Minä kiitän. Mukavaa päivän jatkoa teille.